Äänislinnan valtauksen jälkeen oli vielä murrettu Rystän vastarinta kaupungin pohjoispuolella levittäytyvässä korpimaastossa ja raivottu puhtaaksi Munjärven merkittävä maanteiden solmukohta. Olivat sitkeät joukkomme 3 viikkoa sen jälkeen loka-marraskuun vaihteessa valmiit yllättämään Kontupohjaa puolustaneet venäläiset joukot, jotka olivat taistelleet uskomattoman lujasti hyvien kenttälinnoitustensa turvin, mutta ei kuitenkaan niin hyvin, etteivät omat joukkomme olisi taistelleet paremmin. Marraskuun ensimmäisenä ja toisena päivinä murtui Ryssän vastarinta Tyyten, ja yllätetyt joukot ennättivät vain parahiksi sytyttää Kontupohja tuleen ennen kuin lähtivät pakomatkalle. Jonkinlaisen kuvan vihollisen vastarinnasta antaa sekin, että kaatuneita täällä laskettiin yli 5000 ja vankeja saatiin 2 000. Surullinen oli taaskin se näky, joka kohtasi valtaajia. Koko kauppala, etenkin se tiheään rakennettu keskusta, oli poltettu tai paloi paraikaa valtausjoukkojen saapuessa perille. Tehdasyhdyskunta, jossa eräiden tietojen mukaan jo vuonna 1930 oli lähes 20 000 asukasta, oli hävennyt lähes olemattomiin. Kylmien öiden jälkeen oli sotilaillamme tosin oivallinen tilaisuus lämmitellä tässä kyynistä pienin määrin. Mutta yhtä varmaa on, että he eivät voi lakata ihmettelemästä tämän kaltaista menoa. Mitä järkeä voi olla siinä, että teollisuusseudusta, joka on ylpeillyt maanosan uudenaikaisimmasta sahasta ja koko laajan Venäjänmaan tuotantokykyisimmästä selluloosatehtaasta, hävitetään polttamalla ja räjähdyttämällä noin 4/5 vain sen vuoksi, että sitä ei voida puolustaa suomalaisten tarmokkaita hyökkäyksiä vastaan. Suomalaiset joukot saapuvat vähin erin Kontupohjaan, eikä kestä kauan ennen kuin Suomen lippu täälläkin ilmoittaa tapahtuneesta vahdin vaihdosta. Näemme Kontupohjan kanavan, jonka avulla on aikaan saatu 30 metrin korkuinen putous, ja siitä putouksesta ovat Kontupohjan teollisuuslaitokset saaneet käyttövoimansa, samoin kuin koko kauppala, muun muassa sähkövalonsa. Verkkaisesti ja rauhallisesti, mutta tuntien tehneensä hyviä taksvärkkejä, marssivat joukot kaupunkiin ja pysähtyvät sitten hetkeksi lepäämään, katsellen heitä joka puolelta ympäröivää savupiippu- ja raunioerämaata. Siellä täällä näkyy joku eheäkin rakennus, muun muassa valkoinen teatteritalo, joka lieneekin ollut koko Tienoon tyylikkäin rakennus. Otsikko, kuva ja oven yläpuolella näkyvä kirjoitus osoittavat, että rakennusta viime aikoina ainakin on käytetty agitaatiokeskuksena, mikä kylläkin on saattanut olla varsin teatraalista murheilveilystä. Muuten on myönnettävä, että bolshevikit ovat harvinaisella aistilla valinneet Talejan temppelinsä paikan, sillä näkymät sieltä ovat todellakin koreat. Rakennuksen sisällä on tiettävästi harjoitettu pakollista kuvainkumarrusta ja muuta korkeampaa kulttuurillisuutta, jota meidän suomalaisten on vaikea tajuta. Kas vain, nyt ovat pojat päässeet oikein ryhmäkuvaan. Sen he ovat totisesti ansainneetkin yksinpä mainion talviasunsa takia. Ja sitten he ryhtyvät aterioimaan avaran ravintola Raunion raittiissa ulkoilmasalissa.
Ja postiakin tulee ainakin vähän. Mutta pitkäksi ei viivähtäminen hävitetyssä kontupohjassa muodostu. Jo alkavat joukot ryhmittyä uudelleen lähteäkseen toisia tavoitteita kohti. Eihän tekevältä työ lopu. Turhia hoppuilematta, mutta sitä tuloksellisemmin liikkuu Suomen armeija. Vaatimattomana ja suuria eleitä ja turhaa paraatikomeutta karttaen, mutta sisäiseltä voimaltaan sitä väkevämpänä ja yhä vain suuriin saavutuksiin pystyvänä. Jatkuvan etenemisen turvaksi ovat kaikki raskaimmatkin kuormavaunut tarpeen. Hävitetty, poltettu ja kaikin tavoin vandalisoitu kontupohja on jäänyt taakse. Nyt ollaan Karhumäen tiellä. Täällä tekee ryssä taaskin epätoivoista vastarintaa, mutta turhaa. Polta! Päämäärä häämöittää jo. Tuon kumpuilevan alppimaaston takana on Karhumäki.